Tervetuloa tähän yhteiseen webinaarimme 3 askelta kohti unelmaelämää. Tervetuloa minunkin puolesta. Ja tässä minun vieressä istuu Anna Keränen. Hän on hyvinvointialalla valmentajana ja auttaa ihmisiä erilaisissa mielen asioissa, eikö vaan? Kyllä. Joo. Ja minun kanssa on Elisa Koivumaa, pitkällä kokemuksella varustettu imagovalmentaja ja aivan innossani olen ollut tästä hänen kaikesta tosi pitkästä kokemuksesta ja vaikka itsetunnon kanssa ollaan tekemisissä, niin aina ja joka kerta on itsekin oppinut siitä lisää. No se on ihan kiva kuulla. Eli kyllähän meillä sitä kokemusta tässä on kertynyt. Anna nyt on lähtenyt tälle valmennustielle tässä joku aikaa sitten ja itse olen toiminut yli 20 vuotta tässä omalla alallani velhottarissa ja sillä tavalla on ihan kiva nyt lähteä kertomaan tässä webinaarissa niitä havaintoja ja asioita, mitä tässä matkan varrella on tehnyt ja kun puhutaan nyt sitten tämmöisestä unelmaelämästä ja kaikesta tämmöisestä, mikä niin kuin kannustaa meitä eteenpäin imagon rakentamisessa ja oman elämän vahvuuksien hakemisessa, niin nostetaan nyt tässä teille ihan semmoisia tärkeimpiä pointteja, mitä meillä on kertynyt ja toivotaan, että saatte niistä myös rakennusaineksia tähän omaan elämään ja miettimiseen. Mutta näissä jutellaan tässä kohtapuolin lisää. Joo, eli meillä on tuolla Facebook-sivulla tämmöinen kuin Unelmaelämän rohkeat rakentajat, niin pidetty aikaisemmin tuossa kesäaikana pari webinaaria. Ja webinaarisarjan nimi on ollut 3 askelta kohti unelmaelämää. Niissä aikaisemmissa webinaariosissa niin ollaan käsitelty itsetuntoa ja sen omien itsetuntoon liittyvien asioiden kartoitusta elämänpuun avulla. Ja sitten semmoisen itsetunnon niin kuin vielä syventämisestä ja omaa sisäistä ääntä ja sen kuuntelemisesta niin käytiin siinä toisessa webinaariosassa, jossa sitten käsiteltiin semmoista aikajanaa, jossa ihan ikävuosittain kohti niin kuin menneestä, nykyhetkestä ja sitten tulevasta, niin sinne pystyttiin kirjaamaan jopa tavoitteita tai sitä tilannetta, minkälaisena kokee itsensä ja haluaisi kokea. Ja tässä ennen webinaaria juteltiinkin, että onko tässä joku ikäraja. Niin sillä tavalla on ihana kertoa, että tänä päivänä ihmiset ovat tosi aktiivisia hoidattaan itseään ja hakemaan uusia ideoita ja asioita. Että tuossa viime viikolla sain palvella 90-vuotiaasta asiakasta, joka oli tosi innokas sitten hakemaan kasvohoitoa itselleen itse tuli kaupunkiin bussilla ja kävi pankkiasioilla ja taas sitten omilla kyydeillä takaisin, että tänä päivänä on hyvin paljon seniori-ikäisiä, tosi elämässä kiinni olevia ihmisiä, että ei ole mitään ikärajaa, että nämä asiat kuuluvat kaikille. Mutta tietenkin elämän kokemus tuo sellaista ymmärrystä, että jos itse peilaan omaa työsarkaa, että mikä on se suurin ikäryhmä, minkä kanssa on oltu tekemisissä, niin kyllä se siihen keski-iän molemmin puolin ja ennen keski-ikää, kun on vielä elämässä hyvin paljon epävarmuuksia ja työelämä on raadollistunut ja vaaditaan aivan älyttömyyksiä ja pitää olla skarppi monella tavalla, niin nämä asiat on noussut itselläni asiakkaiden kanssa keskustellessani aika vahvastikin esille, että sinne halutaan vahvistusta. Kyllä. Ja sitten kun halutaan mennä eteenpäin, niin täytyy osata myös unelmoida. Eli tuossa edellisessä osassa käsiteltiin unelmakartan tekemistä ja toivottavasti kovin moni on tehnyt sen, että kun visualisoi sen tulevaisuuden itselleen esimerkiksi kartongille tai kuviin muuten, niin sitä on helpompi tavoitella. Ja että näkee jo itsensä jossakin tietyssä
tilanteessa, niin sitä kohti on sitten helpompi lähteä. Ja jos nyt ajatellaan tänä päivänä tämmöistä hyvin kiireellistä elämäähän, mikä niin kuin on tähän hetkeen, niin aika paljon huomaa sen, että ihmiset niin kuin ei pysähdy ajattelemaan niitä asioita. Että, niin kuin Anna puhui tässä unelmakartasta, joskus aikoinaan itsekin kurssilaisille olin opettanut unelmakartan tekoa. Ja se oli tavattoman antoisaa, kun ihmiset sai rauhassa silloin kurssi-illan aikana rakentaa itselleen unelmakarttaa. Mutta se vei siinä useamman tunnin, että pitäisi malttaa myös pysähtyä ajattelemaan niitä omia asioita, että mikä on elämässä tärkeää ja mikä on se tavoite, mihin minä pyrin, ja asettaa tämmöisiä tavoitteita, että tuota mä haluan silloin ja silloin. Eli ne kuuluu elämään, että me ei niin kuin unohdeta tätä, mikä on kuitenkin tärkeä seikka, mikä antaa iloa elämään ja motivaatiota kehittää itseä ja miettiä asioita vähän syvällisemmin. Että haluan niin kuin herätellä ihmisiä, että ei se kiire ole se syy, että ei ehdi sitten pysähtyä miettimään asioita. Että se on tosi tärkeää tämä pysähtyminen ja miettiminen oman elämän asioita. Että yhdelle se on yhtä ja toiselle se on toista, mutta mikä se on se tärkein juttu, niin siihen niin kuin kehottaisin, että maltetaan käyttää myös siihen aikaa. Kyllä. Ja sitten just, että vaikka olisikin joku tietty koulutus tai elämäntilanne, niin aina on mahdollisuus tehdä se muutos tai vaihtaa ihan uraa toisesta toiseen tai ihan mitä tahansa. Ja sitä tässä ollaan niin kuin vähän aukastukin sitä ja vahvistettu, että kaikki on niin kuin mahdollista, että ei anneta niiden kaikkien uskomusten sitten rajoittaa sitä elämää ja tulevaisuuden näköä. Kyllä, ja jos nyt ajatellaan sitä tilannetta, missä useimmiten ihmiset pyörii tämmöisessä ongelmakuplassa, niin se, että minkä tyyppisiä ongelmia esimerkiksi minä itse työssäni kohtaan, niin ei ole ollenkaan tavatonta, että tulee nuoria perheenäitejä, jotka ovat olleet pidempään kotona ja sitten täytyy lähteä takaisin työelämään. Ja on vähän niin kuin, kun nyt menee kaikki niin nopealla syklillä eteenpäin, niin tuntuu, että niin kuin putoaa siitä kelkasta pois. Että täytyy vähän niin kuin lähteä hakemaan tukea sitten itselleen ja siihen paluuseen sinne takaisin työelämään, että pystynkö minä, osaanko minä, riitänkö minä. Että siellä voi olla niin monenlaisia pelkotiloja ja sitten epäillään sitä omaa niin kuin selviytymistä sitten tämän päivän hektisessä maailmassa. Että näiden asioiden kanssa sitten joutuu yhdessä miettimään ja palauttamaan ihan niin kuin itse työskentelen hyvin paljon ulkoisten asioiden kanssa, niin kuin imagossa on kysymys. Eli minkälaisen vaikutelman sä haluat itsestäsi antaa ja se, että moni miettii sitä omaa imagoansa, että voi olla ihan hajallaan se koko pakka, että ei löydä esimerkiksi oman näköisiä vaatteita tai oman värisiä vaatteita ja tuntee epävarmuutta, että minä en osaa, minä en kelpaa ja pitäisi näyttää hyvältä. Ja se on vaan niin raadollista tähän päivään. Ei viimeksi kun eilettäin oli iso otsake Iltalehdissä, missä eräs henkilö mainosti, että minä sain työpaikan ulkonäön perusteella. Siellä oli iso lööppi. Vaikka se kielletään, niin se silti vaikuttaa. Ja se on semmoista alitajuntaista niin kuin pelkoa monella, että täytänkö minä itse sitten niitä vaatimuksia. Ja se tulee niin kuin tässä omassa työssä esille, että pitää vahvistaa asiakkaille niitä hyviä piirteitä ja vähän ratkoa niitä ongelmia, että miten kannattaa tehdä ja kuinka selviytyä ja mikä on hyvä. Eli tietoa on hirvittävän paljon tarjolla
Ja sitä löytyy netistä ja sitä ahkerasti käytetään. Ja ei ole ollenkaan tavatonta se, että sitten sitä oikein ahmitaan siellä ja haetaan eri paikoista. Kaikki tieto on hirvittävän hajallaan. Sitten luodaan sen hajallaan olevan tiedon perusteella itsestä jonkinmoista kuvaa, esimerkiksi vaikka värien suhteen. Ja siellä voin sanoa kokemuksen syvällä rintaäänellä, että siellä on hyvin paljon himphamppua, eli tällaista aivan epäoleellista tietoa, jolla ei ole merkitystä loppupeleissä sitten niihin asioihin. Ja ihmiset sitten ei sitä tiedä ja ne miettii jopa omaa silmän väriään, että kun mulla on vaikka harmaat silmät, niin minä sitten kuulun johonkin tiettyyn kategoriaan. Ja sitten uskotaan, kun siellä monet sivustot kertoo sitä samaa viestiä, semmoista irrallista sirpaletietoa, ja niistä yritetään muodostaa sitten sitä kokonaiskuvaa. Ja saadaan joku mielikuva, että tuommoinenhan minäkin olen ja tuossa löytyy ne samat piirteet, mitkä minussa on, ja lähdetään toteuttamaan sitten sitä kuvaa. Ja on käynyt monta kertaa, että se on ollut aivan väärä se peruste ja väärät ne tiedot, mihin se on sitten se kuva rakentunut. Ja siinä on ollut se suurin ongelma saada ihmiset ymmärtämään, mistä se todellinen kuva löytyy. Että tämä on tänä päivänä se ongelma, mihin törmää, että ihmiset on vähän sekaisin. Ja tähän on hyvä nyt sitten kertoa, että olemme Annan kanssa nyt rakentamassa tämmöisen verkkokoulutusalustan, tai se on jo tekeillä hyvin pitkälle. Avautuu varmasti tässä lähiaikoina. Ja sinne on meillä tarkoitus koota sitten tärkeää tietoa, että se kaikki tieto olisi löydettävissä samasta paikasta, että ei olla enää sellaisen sirpaletiedon, hajanaisen tiedon ja bluffitiedon varassa, vaan se, että siellä olisi korkeatasoista sisältöä, mistä sitten löytää erilaisia ongelmanratkaisuja ja sinne sitten saadaan sitä tulevaa koulutusta sitten keskitettyä kaikki samaan paikkaan. Kyllä. Ja tosiaan tämä meidän webinaarisarja on ollut 3 askeleesta on puhuttu, eli askeleita täytyy ottaa eteenpäin. Joko se on sitä unelmointia ja sitten kun unelmat on selvillä, niin sitten pieniä juttuja, että mitä kohti lähdetään tekemään, minkälaisia muutoksia joudun tekemään, että pääsen kohti sitä tavoitetta. Ja esimerkiksi tämmöinen syventävä verkkokurssi voi olla yksi askel, tai sitten ne askeleet voi olla jopa pienempiä, että jos tavoitteena olisi esimerkiksi että oma peilikuva miellyttää, niin sitten täytyy keskittyä siihen, että pitää itsestään huolta, urheilee, syö terveellisesti, kaunistautuu ja antaa itselleen aikaa. Ja tai sitten jos tosiaan tässä meidän verkkokurssialustalla on mahdollisuus syventyä ihan siihen, että ihan juurisyistä lähdetään niin kuin itsetuntemusta vahvistamaan. Tiedetään, onko meillä jotakin häpeäkokemuksia, vääriä uskomuksia, jotka blokkaa sitten sitä huippua sieltä. Että se, että löytyy se esimerkiksi se oma tyyli ja omat värit ja on, niin kuin uskaltaa lähteä sitä ulkoista kauneutta niin kuin tavoittelemaan, niin lähdetään sieltä itsetuntemuksesta liikkeelle. Ja se kyllä sisältää sitten tämän lisäksi myös paljon muuta, että jos nyt mietitään ihan tämmöistä viestintäoppia, puhutaan imagoympyrästä. Ja se, että kaikki ihmisethän haluaa olla parhaimmillaan ja menestyä ja olla päteviä ja uskottavia. Ja monessa ammatissa sillä on erittäin suuri merkitys. Vaikka teet isoa kauppaa, että sulla liikuttelet isoja summia ja sinun pitää saada hyviä kauppasopimuksia tehtyä. Ja se, että mihin se voi tökätä, niin siitäkin on hyvin paljon surullisia esimerkkejä, kun lähdetään rakentamaan vaikka kansainvälistä bisnestä. Että se voi tökätä ihan huolimattomaan pukeutumiseen ja meitä ei oikein oteta vakavasti. Että se tulee hyvin monissa asioissa sitten, mitä korkeammalla tasolla mennään, niin sen isompia ne jutut on.
Ja jos mietitään, että mistä se sitten se meidän olemus, eli tämä meidän imago muodostuu, niin sekinhän voidaan jakaa osa-alueisiin. Me aikaisemmin siellä webinaarissa puhuttiinkin, mutta ihan lyhkäinen kertaus on paikallaan, että jos mietitään 100% jaetaan osiin, niin 55% tulee ulkoisen olemuksen kautta. Ja 38% on sitä sanatonta viestintää, ja se yleensä se sanaton viestintä kertoo sen totuuden, että vaikka tuntuu, että toinen ei niin kuin tiedä niitä meidän salaisuuksia, mutta voi sanoa, että se kyllä tihkuu sieltä läpi, että sitä ei voi peittää. Ja sellaisia lukujakin on esitetty, että noin 1 miljoona erilaista signaalia on tunnistettavissa toinen toisistamme. Eli se on melkoinen määrä. Ja sitten tähän niin kuin työelämässä ja tietenkin vapaa-aikana ja harrastuksissa, että kun haluaa antaa itsestään semmoisen positiivisen, myönteisen kuvan, niin se, että ne kaikki viestit pitäisi kulkea samaan suuntaan, että siellä ei riko mikään semmoinen sivuseikka sitten sitä kokonaisuutta, että siihen pyritään, että ihmiset niin kuin uskaltaisivat miettiä ne kaikki osa-alueet, että miten minä olen ne osa-alueet hoitanut, koska siellä joku osa-alue voi olla, mikä aiheuttaa sitä pientä kriisiä, kun ei oikein tiedä, miten se asia pitäisi hoitaa. Ja jos mietitään semmoisia tiettyjä ammattiryhmiä, missä se, niin kuin tämä imagon merkitys erityisesti näkyy, niin esimerkiksi liike-elämä ja vaikka pankkimaailma. Ja monesti on ihan hauskaa ottaa esimerkiksi vaikka pankinjohtaja, että miksi pankinjohtaja aina pukeutuu pukuun, eikä ole töissä farkussa ja teepaidoissa, niin kuin esimerkiksi vaikka opetusalalla voi rennosti olla sitten farkussa ja teepaidoissa. Mutta sehän selittyy sillä, että ulkoinen olemus ja vaatetushan antaa aina viestin ja tiettyyn vaatteisiin sisältyy aina tietty arvo. Ja ne arvothan aina ne viestii sitten sitä niin kuin asian vakavuutta. Ja totta kai pankinjohtaja haluaa viestittää asiakkaille, että heidän rahansa on turvassa ja meidän pankissa hoidetaan asiat hyvin. Ja ei niitä ihan farkuissa ja teepaidossa rennosti pysty hoitamaan, että se muodollinen pukeutuminen sopii siihen ympäristöön ja sillä vakuutetaan asiakkaita, että se on yksi olennainen osatekijä. Ja monessa työpaikassa onkin hyvin tarkat normit, että miten meillä toimitaan. Viimeksi eilen illalla oli minulla iso ryhmä. 9 naista oli vierailulla ja siellä käsiteltiin heidän työtä, sivumennen työtä, mutta etupäässä heidän värimaailmaa. Mutta sielläkin sivuttiin työtä sillä tavalla, että he kertoivat, että heillä on omassa työssään tietty väri. Ja monessa ammatissa on tietyt värit määrätty, että meillä pukeudutaan näin ja käytetään tuota väriä. Että se saattaa sitten olla joillekin semmoinen oikein inhokki asia, että ei viihdykään siinä. Mutta se, että halutaan antaa tietty kuva ulospäin. Ja imagossahan on juuri siitä kysymys, että me halutaan vakuuttaa toinen toisiamme, että ollaan niin kuin päteviä ja uskottavia. Ja se on tätä päivää. Että siinä on niin kuin pakko onnistua, että jos on vaikka haluaa rakentaa itsellensä parempaa uraa, niin kuin Anna puhui tuossa näistä unelmista, että on unelmana päästä niin kuin korkeampaan asemaan johtotehtäviin tai johonkin muuhun, vaikka toiseen työpaikkaan, joka vaatii sitten erilaisia juttuja, niin niihin täytyy paneutua ja ne pitää selvittää ne asiat, että sitten on niin kuin tehtävien tasolla. Eli tämä uskottavuus kulkee niin kuin joka asiassa. Oltiin me vapaalla tai oltiin me harrastuksissa tai töissä, niin meitä arvioidaan. Samalla tavalla kuin me arvioimme muita, vaikka me maitokaupassa käydään, niin se on semmoista alitajuntaista. Mehän seuraamme ympäristöä koko ajan, me luokittelemme ihmisiä. Ja jotkut voi herättää tosi mielenkiinnon, että mä tapasin tänään semmoisen oikein mielenkiintoisen ihmisen, haluaisin tutustua häneen enemmän. Että voi syntyä sellaisia ajatuksia, että olisipa kiva tuntea tai päästä juttusille. Niin nämä on juuri niitä sisäänrakennettuja piirteitä, mitä meissä kaikissa on,
me niin kuin halutaan tällä tulevalla kurssilla just nostaa näitä asioita, että ihmiset niin kuin uskaltaisi avata niitä toiveita ja haasteita, että mitä he niin kuin tavoittelevat tässä omassa elämässään ja sitten kun ne tunnustaa ne asiat tai ne uskaltaa ottaa niin kuin kantaa ja tunnustaa, että tämä asia ei ole kunnossa, että uskaltaa katsoa itseään niin kuin peiliin ja myöntää ne, niin silloin niihin saadaan apu. Ja kyllä ne sieltä yleensä sitten ne asiat löytyy. Kyllä. Ja vielä tuohon imagoympyrään siitä, kun siellä on sitä puheen osuutta ja näin, niin se, että kun itse tietää, minkä takana seisoo tai pystyy niin kuin seisomaan asian, niin se on aina uskottavampaa. Että se, että voi opetella jotakin tiettyjä, niin kuin vaikka nyt esimerkiksi siihen pankkimaailmaan liittyviä normeja, mutta se, että jos se ei lähde täältä syvältä, niin siltikin se epävarmuus saattaa näkyä sitten Niinpä, joo. Ulospäin. Kyllä. Että lähdetään tosiaan sieltä syvältä opettelemaan niitä omia arvoja, jonka takana voidaan seistä missä tilanteessa tahansa. Kyllä, kyllä. Kyllä, ja sehän on juuri se juttu, että ei sitten tarvitse mennä jonkun roolin taakse. Tietenkin on sitten semmoisia ammatteja, joissa on tietty ammattirooli ja tietty univormu pitää olla siinä roolissa. Ja sitten siellä on aika suuri mieltymys jättää se rooli päälle. Niin, että sellaistakin on niin kuin tavannut, että sitten jää se rooli päälle ja sitten jatkaa siellä vapaa-ajassakin sitä roolia. Vaikka lähdet rennolle ulkomaan matkalle, niin sinä voit olla sen roolin vanki siellä reissussakin. Että se sitten tulee sillä tavalla, siinä roolissa ei silleen mitään pahaa ole, mutta se pistää silmään. Se sitten tarttuu muihin, että tämä ihminen ei olekaan aito, kun hän ei uskalla tulla sieltä roolista ulos. Kyllä. Että täytyy vetää tiettyä roolia. Ja sitten näitä stereotypioita tulee meillähän on sellainen ajatusmaailma, että meillä on tiettyjä mielikuvia tietyistä asioista ja rakennamme sitten oletuksia, että nämä tietyt stereotypiat käyttäytyy tietyllä tavalla ja vaikka se ei näin olisikaan. Mutta ne on semmoisia tosi mehukkaitakin juttuja lähteä selvittelemään sitten, että mitä siellä taustalla on ja että löytää sitten sen aidon oman itsensä sieltä. Joo, ja eli tosiaan meillä on ollut nyt valmisteilla semmoinen verkkokurssi, jossa luodaan positiivinen ensivaikutelma. Kyllä. Ja siinä kurssilla syvennytään näihin niin kuin imagon rakentamiseen ja niin kuin niihin syviin ytimiin ja käydään ihan tutkimassa omia häpeäkokemuksia ja omia uskomuksia, on ne positiivisia tai negatiivisia. Sitten käydään tunteiden käsittelystä tai tunteiden käsittelytaitoa ja vuorovaikutukseen liittyviä juttuja ja myöskin sitä ulkoista olemusta. Kyllä, kyllä. Joo, se on yksi tärkeimmistä tekijöistä tietenkin, että niin kuin itse omassa työssäni sen huomaan, että se on kuitenkin semmoinen, jos puhutaan niin kuin ulkoisesta eli pukeutumisesta ja esiintymisestä, hiuksista, meikistä, sitä kokonaisuudesta, että kaikkihan haluaa olla viehättäviä, Kyllä. siistejä ja näin. Mutta se on sellainen, mihin voi heti vaikuttaa. Et se on korjattavissa ihan nips-naps. Mutta se, että tuleeko siitä sitten pysyvää, niin siinäkin, että se on niin helppo sanoa ihmiselle, että teen näin, teen näin, teen näin. Mutta onko hän sitten itse niin kuin niiden muutosten takana? Kyllä. Että se on se ja valmis niihin muutoksille. Nimenomaan. Kyllä. Ja se, että monesti sitten, jos nyt kerron näistä omista töistäni, niin jos puhutaan vaikka tyyliasioista, niin siinäkin on kerroksittain monta kerrosta, että kun lähdetään kuorimaan vähän niin kuin sipulia, että mitä sieltä löytyy, jos haluaa niin kuin vähän petrata, vaikka käydä oman vaatekaapin läpi ja ajatella, että nyt mä pistän oman puvuston kuntoon, mutta kun minä en tiedä, että mitä minä siinä hankin, minkä väristä, minkä mallista. Ja jos ajatellaan, että mistä se pitäisi lähteä liikkeelle, niin tietenkinhän se pitäisi ensin selvittää se värimaailma, että mikä se tälle henkilölle käy.
Ja sen jälkeen sitten, kun lähdetään miettimään sitten tarkemmin, että no minkä mallista sinne kannattaa. Eli puhutaan tämmöisestä ulkoisesta linjasta, eli se on ihan raadollista mittaamista. Otetaan mittanauha ja käydään sitten kroppaa läpi ja määritellään sitten ne parhaimmat alueet. Ja sitten monesti naisillahan on semmoinen mielikuva, että yleensä kun mittanauhan nykäisen esille, niin ensimmäisenä tulee kiljahdus, että apua, olisi pitänyt laihduttaa 10 kiloa. Ja tarkoitus ei ole tämä, vaan se, että kaikki tyypit pystytään pukemaan tosi kauniisti, kyllä, kun tiedetään vaan miten se tekee. Ja sitten seuraava kysymys, kun ne ulkoiset linjat saadaan selville, niin sitten, että no minkä mallista pääntietä tai minkä malliset kuviot mulle käy, minkä malliset silmälasit mulle käy tai minkä malliset korut minä ostan. Niin sitten puhutaan tämmöisestä sisäisestä linjasta, mikä meissä on sisäänrakennettuna ominaisuutena. Eli sitäkin löytyy kahdenlaista. Ja puhutaan tämmöisestä maskuliinisesta tyylistä ja feminiinisestä tyylistä. Ja nyt jos palataan sinne työelämään, niin yleensä halutaan olla semmoisia päteviä ja uskottavia. Eli tämä maskuliininen linjahan on yleensä sellaista aika tiukkaa, kovaa, muodollista. Ja taas sitten sen vastakohta on sellaista pehmeämpää, naisellisempaa. Ja se liittyy useimmiten vapaa-aikaan ja juhlaan. Että tämmöisiä seikkoja siellä voidaan sitten miettiä. Sitten omaa persoonaa, minkälainen mä oon ihmisenä, miten toiset minut kokee, minkälaista viestiä mä lähetän itsestäni. Niin, että se vaate olisi myös tasapainossa sen kantajansa kanssa, että kokee olevansa niin kuin omissa kuoseissaan. Kyllä. Että siinä on monta asiaa ja monesti ihmiset menee vähän niin kuin sekaisin, että apua, että no, montako kerrosta niitä sitten on siellä, mutta näin se vaan menee, että siinä yksinkertaisesti näidenkin asioiden kanssa täytyy mennä aika syvälle ja miettiä sitä sitten, että no mikä siellä on siellä sisällä sitten se todellinen minä, että ei lähde sitten vaan määräilemään toiselle, koska silloin ei saada pysyvää muutosta. Kyllä. Ja tämähän menee ihan kaikissa asioissa samalla tavalla, että mitä tahansa lähdetään niin kuin parantaa, niin täytyy mennä sinne aika lailla syvälle hakemaan kyllä sitä mielenmuutosta ja se, että mikä se on se juttu. Ja sitten tämmöisessä vaikka tyylin muutoksessa tai oman tyylin vahvistamisessa, niin voi olla niitä häpeän tunteita tai vääristyneitä uskomuksia, että vaikka että lapsena on kuullut, että punainen väri edustaa jotakin pahaa tai tiettyä, niin. Eli että on vaan uskottu, vaikka se oikea todellisuudessa sopiisikin ihan täydellisesti se punainen väri. Niin. Kyllä. Muistan itse lapsuudesta, niin vielä kun tätä ikää kuitenkin on tässä ehtinyt karttua, niin vielä eli sellaisia minunkin aikana sellaisia, jotka sanoivat, että punainen väri on synti. Kyllä. Että sitä ei saanut niin kuin käyttää. Niin kuin esimerkiksi sunnuntaina ei saanut ottaa saksia kätteen, kun sormet menee koukkuun. Niin, kyllä. Oma isäni opetti minulle ja mä en koskaan uskaltanut sunnuntaina leikata saksilla. Eli nämä on vain tämmöisiä karrikoituja esimerkkejä, mutta näitä löytyy. Kyllä. Ja tässä tullaan juuri nykyaikaan myös siihen, että kun monet puhuu tästä mustasta väristä, joka on minun yksi suosikkivärejä. Joo, kyllä se on tosi upea väri, tyylikäs väri, mutta se, että se musta on myös semmoinen hallitseva, vähän niin kuin univormu, että se on suojaväri myös. Kyllä. Ja se, että kun eletään tämmöistä raadollista, kovaa elämää, tänä päivänä yhteiskunnassa on paljon kaikennäköisiä kriisejä ja pelkoja, niin siihen on hyvä pujahtaa siihen mustaan, koska se toimii vähän semmoisena suojana, että älä tule tähän lähelle, että mä haluan niin kuin pitää ne omat asiani täällä sisällä. Eli kaikilla väreillä on myös semmoinen psykologinen merkitys, että miksi joku asia tuntuu hyvältä. Ja näitä kaikkia me sitten käymme myös siellä yhteisellä kurssilla läpi. Että miksi esimerkiksi sininen väri saattaa aiheuttaa inhoa, että se saattaa jopa raivovaltaan jotkut ihmiset tai jotain muuta vastaavaa. Tai miksi joku väri saattaa aiheuttaa jonkun lohduttoman itkukohtauksen. Eli ne menee sitten niin syvälle tuonne sisälle ja niihin liittyy useimmiten sitten joku sellainen hyvinkin negatiivinen kokemus elämässä. Ja se on voinut jäädä sitten se mielikuva, että se on se väri,
mikä on silloin liittynyt siihen kokemukseen. Ja siitä on sitten tullut niin vaikea asia, että sitä ei yksinkertaisesti voi käyttää. Että asioilla voi olla ihan tällaisiakin siellä taustalla, että sitä ei sitä pidä niin kuin ihmetellä, että miksi on niitä vaikeita juttuja, että miksi joku asia ei onnistu. Että niitä on aivan hirvittävästi, kun rupeaa miettimään. Niin, ja sitten just kun löytyy niin kuin kanssakulkijoita ja vertaistukea ja niin kuin kuulee muidenkin tarinoita siitä, että niin sekin vahvistaa sitä itsetuntemusta, että en olekaan ainoa, joka kamppailee niiden värien kanssa, tai että miksi se just se ruskea on minulle niin kauhean hankala väri, kun sille voi niin kuin omasta tarinasta löytyä sitten se syy. Kyllä. Ja sitten vielä tähän niin kuin itsetuntemukseen ja sitten niihin värien käyttöön. Ja että on voinut vaikka ihailla jotakin henkilöä, joka pukeutuu tietynlaisesti, että se on itsevarma ja minäkin haluan olla tuollainen. Ja niin saattaa lähteä sitä niin kuin mallintamaan sitä henkilöä ja jossakin vaiheessa voi niin kuin se oma minäkuvaakin vääristyä siitä, että lähtee pelkästään vaan se ulkoinen olemus edellä, niin kuin tiedostamatta sitä, että mitä minun sisällä niin kuin oikeasti on ajatuksena siitä. Kyllä. Ja se, että me Annan kanssa on paljon puhuttu, mitä tässä ajassa liikkuu, eli tämä naiskuva, mitä meille tyrkytetään joka paikassa, että kuinka se vääristää ihmisten ajatusmalleja, että se ei ole ollenkaan sellainen totuudenmukainen kuva, että sekin on se yksi asia, miksi me ollaan tässä liikkeellä, että halutaan niin kuin saada ihmiset ymmärtämään ja irti tästä vääristyneestä naiskuvasta, mitä niin kuin joka paikassa on. Kyllä. Pilvin pimein ja se pinnallisuus, mikä niihin liittyy, että asioilla on tosi syvällisiä merkityksiä ja se, että ne pitäisi uskaltaa niin kuin nostaa, koska kaikissa ihmisissä on ne hyvät puolet. Mutta se on jännä, että me niin kuin vähättelemme itseämme. Ja itse monesti kerron sen esimerkkinä, että jos vaikka tulee joku vierailijaryhmä ja siinä sitten tutustutaan toisiimme, ja yhteen aikaan käytin sellaista tutustumisleikkiä, vähän niin kuin jäänmurtajana siinä, kun on paljon vieraita ihmisiä keskenään. Että kerro yksi hyvä ominaisuus, joka alkaa samalla kirjaimella kuin sinun etunimesi on. Niin se on aivan älyttömän vaikea löytää itsestä yksi hyvä piirre. Et siinä jo naapuri tökkii sitten, että no onhan sinussa sitä ja onhan sinussa tätä. Mutta jos sanoisi, että kerro vaikka 5 huonoa ominaisuutta, niin ne tulee heti sieltä niin kuin vettä valaen. Että tämä me niin kuin halutaisiin kääntää toisinpäin, että se vähättely ja se itsensä mollaaminen jäisi pois ja se, että lähdettäisiin niin kuin ajattelemaan asioita positiiviselta puolelta ja hakemassa niitä vahvuuksia, joita niissä kaikissa on. Että se on niin kuin se, että ihan surettaa, että ihmiset niin kuin sättii itseänsä ja pitää huonona, että kun se pitäisi olla juuri toisinpäin. Kyllä. Ja tästä ahtaasta naiskuvasta pois, että löytää ne rikkaudet. Kyllä. Mitä sitten tässä yhdessä uudella kurssilla me lähdetään sitten yhdessä teidän kanssa hakemaan. Niin ajatuksena nyt oli, että teillä on mahdollisuus lähteä nyt yhdessä meidän kanssa tutustumaan näihin, eli tulette tänne meidän pilottikurssille. Ja pilottikurssihan tarkoittaa sitä, että kun me ensimmäistä kurssia tässä Annan kanssa kokoamme, niin te olisitte mukana myös siinä sisällön tuottamisessa ja tekemisessä ja palautteen antamisessa. Ja tämä kurssi tulee myyntiin myös sinne tulevalle verkkokoulutusalustalle, mutta se on siellä sitten ihan eri hintainen. Ja pilottikurssihan on aina edullinen ja se, että sen edullisenkin hinnan voi maksaa vaikka 2 osassa. Se ei ole kynnyskysymys. Pääasia, että me saadaan sitten ihmiset mukaan tähän uuteen akatemiaan, ensimmäiselle pilotille, eli te olisitte siellä sitten myös tämmöisessä erikoisasemassa, kun lähdette yhdessä meidän kanssa rakentamaan tätä tulevaa
koulutusalustaa ja antamassa meille myös sitä hyvää palautetta. Ja haluaisitko sä Anna tähän sitten, muistinko mä sanoa kaikki asiat? Joo, kyllä. Muistin sanoa kaikki, kyllä. Joo, kyllä. Ja tämän pilotin ilmoittautuminenhan löytyy sitten meidän velhottarien kotisivuilta, eli jos vaikka googletatte, että velhottaret, se ohjaa meidän kotisivuille, tai sitten verkko-osoitehan tyylikoulu.com. Ja siinä avautuu meidän etusivu ja siihen tulee sitten paikka, missä lukee sitten, että ilmoittaudut tulevalle kurssille. Ja tämän tulevan kurssin nimihän on sitten tämmöinen positiivinen ensivaikutelma. Ja sitten se, että kuinka se tehdään, että se myös rakennetaan siellä kurssilla sitten. Ja se, että kaikki, jotka nyt lähtee sinne pilottiin mukaan, niin me lahjoitamme heille sitten tämmöistä ylimääräistä. Lahjakortin annan ainakin omasta puolestani, eli ilmaiseen meikinopastukseen sitten kaikki halukkaat pääsee. Ja sitten sellainen opas, missä on 9 erilaista keissiä, että kuinka yhdistää erilaisia värejä kokonaisuuksiksi. Eli saadaan semmoisia tiettyjä mielikuvia ja 9 erilaista mielikuvaa eri tilanteisiin, että milloin sinä haluat olla pätevä, uskottava, milloin sä haluat olla vaikka juhlatuulella. Eli kuinka sä valmistaudut erilaisiin tilanteisiin, mitkä käy siihen tilanteeseen, kuinka sä ne yhdistät. Niin niistä olen rakentanut oppaan, missä on 9 erilaista tapausta. Niin tämä tulee vielä sitten kaikille pilottilaisille siinä niin kuin kaupantekijäisinä. Niin, kyllä. Ja kukapa ei haluaisi niin kuin, saada päitä kääntymään positiivisella tavalla ja kauniilla tyylillä ja oikeilla väreillä. Ja sitten näyttäytymään itse varmasti. Kyllä. Ja toki paljon muutakin siellä kyllä. sitten. Ja Anna huolehtii sitten siitä syvällisemmästä puolesta. Kyllä. Se on hänen heiniään ja minä sitten keskityn näihin ulkoisiin. Kyllä, mutta tämmöistä teidän kanssa nyt. Ja nyt sitten kipikapi, kun tämä webinaari nyt päättyy, niin menet sinne tyylikoulu.comin sivulle ja siellä heti etusivulta löytyy paikka, missä klikkaamalla sä pääset sitten täyttämään nimesi, että haluat sitten tulla kurssille mukaan ja sieltä löytyy sitten tarkemmat hinnat. Ja sitten kurssin rakennehan on tehty sillä tavalla, että siinä on 5 moduulia, koulutusosiota. Ja se ei niin kuin ajallisesti vie puolta vuotta teidän ajasta. Ja se, että te voitte opiskella ne asiat omaan tahtiin ja se jää teille sitten se materiaali sinne omaan kirjastoon ja voitte sitä sitten hyödyntää. Että ei ole pakko 5 perättäisenä viikkona istua napottaa sitten netin ääressä, vaan se, että sä saat sen materiaalin sitten sieltä ja aina tiedon siitä, milloin seuraava osio julkaistaan. Ja siitä tulee sitten tieto sähköpostiin. Eli näin se käytännössä sitten tulee tapahtumaan. Mutta tärkeintä nyt on lähteä mukaan tähän meidän yhteiseen pilottiin ja saadaan sitten tämä kanava auki. Kyllä. Ja jos tulee niin tämän webinaarin jälkeen kysymyksiä, niin niitä voi esittää meille sähköpostilla sekä siellä meidän Facebook-ryhmässä, mihin tämäkin webinaariosa lisätään, eli Unelmaelämän rohkeat rakentajat. Kyllä, sieltä löytyy sitten myös. Hyvä. Olisiko sulla Anna muuta tähän? No, minä toivotan kaikki tervetulleeksi sinne kurssille ja uskon, että siitä saatte tosi paljon apuja tulevaisuuden rakentamiseen. Hyvä. Kiitoksia kaikille mukana olosta ja Kiitos. nähdäänpä sitten kurssilla. Nähdään, moi moi! Hei hei!